No niin, tästä Euroopan vakautta aikana äänestettiin, koko vasemmistoliitto äänesti vakautta puolesta, paitsi vasemmistoliitto. Eli te sallitte niin köyhien ihmisten rahojen siirtymistä rikkaita pankkiin, missä oli silloin työväen? Niin kuin on nähty, niin tämä Euroopan kriisi on ajanut todella heikkoon tilanteeseen. Perusvaatimus on ollut koko ajan sijoittajien vastuuta, omistajan vastuuta, esimerkiksi jos pankkeja tuetaan, niin silloin niitä pitää sosiaalisoida. Nämä on sellaisia asioita, jotka nyt on tullut, näkee, jos käy läpi nämä paperit, niin näkee, että on kaikilta osin ja tietenkään politiikka ole sitä yksi yhteen, mitä vasemmista haluaa. Iso muutos on tapahtunut. Sen verran, että edellisellä kaudella annettiin tukipakettia ilman omistajan vastuuta, ilman sijoittajan vastuuta ja myös niin, että haluttiin tehtäväksi laittaa se kovat leikkaukset. Esimerkiksi Espanjan osalta nyt tällaisia ei ole, tällaisia kovia leikkauksia. Se, että vasenryhmä ei ole mukana, se on valitettavaa. Heti alkuvaiheessa me sanoimme, että eivät halua tehdä meidän kanssa yhteistyötä ja vaikea on samassa joukkueessa olla, jos ei missään asiassa, ei eurokysymys, eikä missään muissakaan olla yhdessä päättämässä ja hyväksyä sen, että yhdessä myös tehdään päätöksiä. Ei voi olla niin, että jalkapallojoukkueessa 10 miestä yrittää tehdä vastustajamaan ja yksi joukkueessa edestään vähemmän. Joo, kiitos ihan kysymyksestä. Urheillakaan ollenkaan. Ihan muistelen Paavo sellaista.